No terve. Nyt saapui transporterisen osa. Eli tämmöinen holkki. Ajattelin, että yritetään laittaa paikalle. Mä nyt tein videon kerta siitä analyysistä, mikä siellä on vikana, niin katsotaan saadaanko vikaa korjattua. Tää ei ollut tosiaan kallis, oliko tää euro 30. Tosin postikulut maksoi 4,90. Mutta ei se nyt silti ihan mahdottoman hintainen. Mutta katsotaan, onko ihan mahdoton projekti saada paikalle. Tässä itse asiassa mulla on nyt kuumaa vettä, joku laittoi, nyt kannattaa kuumassa veessä se liottaa. Tää on nimittäin aika kova on tää. Mutta kyllä tätä olisi hyvä jollain saada pehmennettyä. En tiedä sitten. Kai tuonne pitäisi vähän jotain rasvaa vaseliiniä laittaa sisään myös. Otetaan pelti auki. No. Täällä melkein näkyy itse asiassa paremmin täällä pihalla, nyt kun auto on pihalla. Nyt se on siellä. Nyt se on paikalla. Olihan tuo omanlaisessa projekti. Voi vitsiläin. Itse asiassa kerkesin nyt laittaa jo tuohon vähän jäähdytysneste säiliönkin paikalle ja kaikki on siellä paikallaan. Tuohon tuli vähän vieraita, niin jäi kuvailematta, mutta ei tuossa nyt paljon olisi hirveästi ollut kuvailemista kuin tuommoista meikäläisen ähkämistä, vaan tuonne kun ei hirveästi kameralla näe, mutta semmoisen sanotaan vajaa puoli tuntia ehkä siinä, kun yritti väkertää sitä sinne ja rystysillä paukutteli ja sormet, no ei nyt hyvin tainnut aueta, mutta aikamoista ryskettä oli, niin siinä kun harjoitteli, niin sitten loppujen lopuksi, niin kun tajusi, että näinhän tämä menee, niin eihän se ollut kun nappasta sinne. Eli tosiaan, no me viskasin jo vedet pois, mutta se oli hyvä vinkki se kuuma vesi, että lämmitä siinä. Niin se menee helpommin, se pehmenee se hela. Mutta se ei riittänyt oikein, se meikäläisellä ainakin kävi niin, että se tahto aina sitten jäähtyi ja se oli semmoinen aika jämäkkä, niin ei sitä saanut sinne menemään. Mutta sitten, kun siinä oli kunnolla rasvattu se VD40, me pisti pikkusen vaseliiniä pisti sinne sisään ja vähän tulihan sitä siihen päällekin. Niin kuumailma puhaltimella kun lämmitti sen tässä aika semmoiseksi, niin sehän oli aika semmoinen luttero. Niin sit oli helppo. Eli työnti vaan ensin sen pallon sieltä sen kiinnikkeen läpi ja paino sen helan siihen palloon kiinni. Ja sitten se ei oikeastaan ollut kun alkaa survomaan sitä heloineen palloineen siihen kiinnikkeeseen. Siinä piti niinku sormen päällä ensin kiertää, että sai sen helaan huulen lähtemään siihen kiinnikkeeseen ja sen kun oli saanut sinne menemään, eihän se ollut sitten kuin survasta. Eli kohtalaisen helppo homma. Nyt jos pitäisi uudestaan tehdä, niin eihän tuo olisi kuin tosiaan 5 minuutin näppäsy homma, mutta kaikki aina vaatii vähän tälleen harjoittelua. Olisi ehkä pitänyt YouTubesta jotain opastusvideoita katsoa, mutta en jaksanut. Välillä täytyy opetella itse. Hyvä, mutta transporteri on nyt kuitenkin ajossa, niin tämmönen lyhyt päivitys tähän, niin tiedätte, että tämmönen tilanne. Ei kun hyviä viikonloppuja kaikille, niin sitten seuraavien videoiden parissa taas palaillaan. Morjes!